Se on Markus tässä, morjesta. Taas ollaan Ylläksellä pyöräilemässä. Nyt on niinku pääsiäisen jälkeinen perjantai menossa. Lähdin tälleen työpäivän jälkeen tämmöiselle ilta-ajelulle, kun oli keliä. Pääsiäisen aikanahan oli aika pöppöröistä ja nyt olisi tarkoitus mennä katsomaan, että missä kunnossa noi reitit on, että onko tuossa viikonloppuna järkeä lähteä millekään pidemmälle pyöräretkelle vai mikä on tilanne. Joo, nyt mä meinasin, että mä lähden kiertämään tuolta ton Kesänkin tunturin, mutta menen nyt tonne ensin Karilan suuntaan sieltä sitä kautta, että sitä kautta ei tullut koskaan videota tehtyä kierroksista, niin otetaanpa nyt ensimmäisen kerran semmonen. Missä meidän reitti katoaa tuolla? Täällä menee täällä jäällä aika pinnassa tämä reitti. Sillä että ei ole missään urassa. Että on toi lumi vaeltanut tuosta ympäriltä poikkeen. Alku näyttää kuitenkin lupaavalta. On semmonen selkeästi kovan näköinen pinta, mitä se ei kyllä ollut silloin pääsiäisen aikaa, mutta saas nähdä, miten tää tästä kehittyy. Alkuun tässä tietysti tätä paljon kävelijääkin liikkunut, että se vaikuttaa, että se tuolla sitten vähän jännittää, että mikä se on tuolla Kesänkin takana se tilanne. Te, jotka niin ette ole kahta edellistä videota nähnyt, niin mulla on vaihtunut pyörä. Tää on mulla vielä se vanhakin pyörä, mutta se oli uusi pyörä. Eli mulla on tämmönen Tunturin E-Maxi. Mikäs tää nyt on? Koskaan muista. EBF 600. Eli tämä on Boschin moottorilla saman mallinen runko teoriassa geometrialtaan kuin se entinenkin tunturi, tai kyllä sitä myydään edelleenkin sitä Shimanon moottorilla olevaa tunturia, niin, mutta akku on nyt tuolla rungon sisässä ja se on vähän isompi, eli 750 akku tässä. Eli pitäisi riittää pidemmälle ja sitten tietysti kun on muuttunut merkki moottorissa ja akussa, niin noi ajotietokonekin on sitten vähän erilainen. Merkittävin erohan tässä on nyt se, että ton akkukapasiteetin lisäksi, että avustustasoja on yksi enempi, joka ainakin mun mielestä nyt on tässä nyt osoittautunut hyväksi asiaksi. Vielä ei ole ainakaan tullut semmoista tarvetta, että pitäisi ruveta niitä säätämään. Shimanossahan mä säädin niitä aika paljon. Moi, ei, op. Terve! Moikka! No, mä ajattelin, että lähdetään juoksulenkille, mutta hänellä on tässä niin paljon uusia hajuja. Jaa. Pitäisikö sulla ottaa vehkeet pois? Joo, kyllä meillä on. Joo. Joo. Eli kuten näitte, että koiratkin saavat täällä mennä, että nyt oliko eka kerta, kun tuli pyöräilevä koira vastaan, tai no siis niin kuin pyöräilijää ulkoiluttava koira vastaan. Noin. Sitten lähdemme tänne päin. Käveleminen ylämässä, kun hengästyttää. Tässä aina pyöräillä. Polkeminen on kevyempää. Aamulla oli semmonen fiilis, että nyt olisi kiva lähteä pyöräilemään ja päiväkin näytti tyhjältä ja sitten se ei enää kohta näyttänyt ollenkaan tyhjältä, oli kauheasti hommia. Eli piti kuitenkin tehdä työpäivä, ei voinut heittäytyä lomapäivälle. Nyt sitten söin tossa ja
Nyt on taas vähän semmonen, että millään meillä on viitteen lähteä, kun on niin hyvä keli, niin oli pakko lähteä. Toivotaan, että tästä nyt pyöräilyinto kasvaa, kun vähän aikaa ajelee. Huomisellehän on luvattu taas lumisadetta. Ei tosin onneksi kauhean paljon, mutta vähäsen. Et kyllä nyt piti niinku lähteä katsoa, että mihinkä kuntoon nää on mennyt, et sit tietää vähän huomenna, että kannattaisi tänne lähteä ylipäätään. Vaikka meillä on paljon koiria nyt liikenteessä. Terve! Tää on nyt semmonen niinku vähän tämmönen enempi alkutalven kunnossa tää. Niin, tähän aikaan vuodesta nämä on yleensä tämmöiset leveät ja tasaiset ja kovat nämä baanat, mut nyt niin selkeästi huomaa, että on tätä lunta satanut. Eli tähän on muodostunut tämmönen ura tähän keskelle. Eli ei ole semmonen niinku koko leveydeltään niinku kova, vaan tää on niinku keskellä tämmönen syvempi kova ura ja sitten on vähän pehmeämpi tuosta reunasta. Tähän kun lyö nyt sitten lumet päälle, niin johan on lystiä taas sitten ajella. Se liukuu tuosta keskeltä. No, katsotaan millainen lumisade huomenna tulee, että näen sen mukaan. Nyt eniten kiinnostaa, että minkälaista se on tuolla Kesäkitunturin takana, koska sinnehän se reitti oli tossa aikas pöpperöinen. Niin, mähän tuossa viime videolla niin en sinne Latvamajalle saakka sitten ajanut, josta se olisi jatkunut sitten sinne Kesäkitunturin taakse se reitti, kun se oli niin tommosessa pehmeässä lumessa. Nyt tätä on jonkun kerran ajettu koneella sen jälkeen, toivottavasti myös pyöräilty ympäri, niin olisi sitten vähän kovettunut, mutta kohtahan toi nähdään. Lisäähän lunta ei ole pääsiäisen jälkeen tullut, kun nyt taas tietysti piti... No. Päivää. Terve, sulla on nyt se uusi pyörä. Kyllä. Hyvä olla. Lähetti vaimo terveisiä, joo. Se näyttää hyvä. Joo, tää on hyvä oloinen peli. Iso akku. 750. Kyllä. Joo, silläkin on niin suuri. Joo, kun mulla oli edellinen 630 ja... Missä se on? Meinasin Kesäkitunturin ympäri mennä. No sitä mä just meinasin mennä kattoo, että sen perusteella voi vähän arvella sitten, että kannattaisi huomenna lähteä minnekään. Että luvattiin vähän lumisadetta. Että... Onko nätti pyörä? Joo, musta on kyllä aika kaunis. Tässä vanhaa Helkamoa. Kyllä se säilyy, kun nyt meillä on 2 fättiä sitten taloudessa, niin josko tuo Johannakin saisi välillä tuonne metsään lähtemään. On jo selvästi pidempi, että kyllä siinä selvästi erilainen on tuo ajoasento. Että huomannut ihan siitäkin, kun kameraa käyttää, että pitää laittaa ihan eri asentoon. Ei mitään, hyvä jatkaa. No niin, samoin. Siihen tuli äsken vastaan yksi Suomen kovimpia valokuvaajia, voittanut ties mitä palkintoja. Että en kerro nimeä, jos tiedätte, niin tiedätte. Tietäjät tietää. Joo, nythän lähdetään sitten tänne päin. Eli tästähän sitten tonne vasemmalle ylös lähtisi toi Kukaksen reitti, joka nyt on palannut sille vanhalle paikalle, eli ei nouse sinne ihan huipulle saakka. Eli jos sinne haluaisi vaikka ylläs levihiihtoa mennä katsomaan, niin kannattaa lähteä lumikenkäsin fillarilla, ei pääse kovin lähelle. Terve! Niin oli Helkaman FE. Taisi olla 11, joka tuli vastaan. Ja, kovasti paljon tulee fillaria.
Se on kahvila mennyt näköjään kiinni, kun koko ajan tulee fillaria vastaan. 4. Tää polku on muuten huomattavasti kivempi ajaa toiseen suuntaan, koska nyt tässä on tämmönen lievä ylämäki, mitä ei videolla näe. Ja takas tullessa on tietysti, jos tää tulisi toiseen suuntaan, niin lievä alamäki. Menee silleen niinku ei mitään tarvitsisi tehdä. Nyt tähän tarvitsee. Mullahan jäi noin renkaat viime reissun jäljiltä niin aika pehmeiksi, en muistanut pumpata. Joten katsotaan nyt, paljon nää kuluttaa nyt sitten sähköä nyt tässä, kun joutuu avustusta kyllä käyttämään. No niin, nyt loppu mäki ja muuttuu aika paljon pieni alamäki. On melkoisen pehmeänä tuossa uran ulkopuolella. Nyt on mennyt hajalta täällä vähän laajempi niin tässä kohtaa just, mutta tuossa muualla niin no nyt taas tulee tämmönen syvempi ura tähän keskelle, missä kaikki on ajanut ja sitten on aika pehmeä tuossa vieressä. Ei se nyt niinku uppoa, mutta tulee silleen, että sen oikein huomaa, miten toi rullaaminen loppuu. Täytyy varmaan vähän takajarrua tuolla säädellä. Huomaa, että silloin kun anna rullata vapaalla, niin välillä toi jarru tuolla huutaa. Vaikken painatkaan jarrua, eli se jää jotenkin siinä tilanteessa se vähän laahaa sitten. Mä kyttelen, miksi se ei laahaa silloin, kun mä poljen. Ei se nytkään laahaa, vaikka mä yritin saada laahaamaan. No, katsotaan. No niin, nyt kuuluu. Täytyy katsoa, mistä se johtuu. Useinhan näitä nyt pakasta vedettyjä joutuu vähän säätämään. Joo, mystinen. Eli pitää ääntä silloin kun mä menen vapaalla, mutta en pyöriessä tai polkiessa. Täytyykin katsoa, että mistä se kuuluu. Että kuuluuko se jarruista nyt ollenkaan vai jostain muualta. No jarrun kuulun ääni se on, kun se tolleen ulisee. Aukeilla paikoilla selkeästi on tosta reitiltäkin ne ylimäärälumet tuiskuttanut pois, että se on leveämmin tasainen, mutta täällä metsässä on sitten tämmönen syvempi ura. Oi, varsinkin tässä sillan kohdalla, Joo, se yhtään jos on yrittää kääntää pois siitä urasta, niin sehän lähtee sitten liukumaan ties minne. No niin, tästä sitten olisi tonne Kotamaja tonne vasemmalle viistoon, mutta nyt lähdetään tonne oikealle. Täällä on selvästi vähemmän ollut ajoa. Nyt nähdään sitten, että minkälainen se on sitten tosta eteenpäin. Se voi olla joko loistava tai sitten ihan surkea. Onhan sitä tietysti vedetty noilla kelkoilla, että se saattaa olla jopa mukavan tasainen, jos sitä ei ole kovin moni ajanut. Hiihtolatu ylitetään. Terve. Yes. Joo, sehän oli siis Hangaskuru on täällä alhaalla ja Tahkokuru on sitten tuolla ylhäällä. Eli Hangaskurun kodalla
pysähdyin, en nyt oikeastaan käynyt kyllä kodassa, vaan otin jonkun kuvan fillarista tossa, kun sai kesäkitunturia kivasti taustalle. Aika harvoin itse asiassa on tullut täällä oltua tälle alkuillan auringossa. Ihan kaunis paikka noin niin kuvauksellisesti. Kiitos. No niin, sitten. Tämähän näyttää varsin hyvältä kuntoiselta tää reitti. Jonkun verran silloin ihan pehmeältä se näköjään joku on ajettu, kun tuossa on tullut tommonen yksittäinen kapea ura, mut muuten aika hyvä. Tässä on no aina noi mäkipaikat semmosia, missä sitten on vähän niinku polkastu kovempaa, niin siinä on sitten myöskin upottu ja että vähän sutasee. No, mutta ihan ajettavissa oleva tää on. Voisi toki olla vähän tasaisempikin, mutta tähän aikaan vuodesta, mutta siihen nähden millaista keli oli pääsiäisenä, että sitä lunta tulee aika paljon, niin tää on ihan jees. Nyt vaan toivotaan, ettei kauheasti lisää tulisi. Ärsyttää nuo jarrut, pitäis varmaan niinku oikeesti niitä nyt säätää. Mä en tiedä, toi jarrulevy nyt likaantunut. Mä kissat käynyt taas kusemassa mun fillariin. Jos ne on nyt kussu jo tähänkin. Ne on pikkasen niinku... Meillä on siis sellainen ongelma, että meillä on yksi narttukissa, jota ei ole leikattu. Ja jostain syystä meidän leikatut pojat, niin menee silti sekaisin aina kun silloin juoksu. Ja se narttu ei aina mulle kiinni. Ja nämä meidän perheen naiset, joilla mukamassa on niin hyvä suhde siihen kissaan, niin eivät suostu ottamaan sitä mulle kiinni, koska pelkäävät, että se ei ole enää sitten niidenkään kaveri. Ja senpä seurauksena niin... No johan nyt. Ai säilyy kamerakin. Sinne paljon pitääkin tulla varovasti näihin mäkiin. Niin. No se kissankusijuttu jäi kesken. Niin. Sitten nämä meidän kollin pirulaiset, niin ne sitten käy sitten kusemassa mun fillareihin, jos mä pidän niitä sisällä. Hippasen ärsyttävää. Niin aina sitten ulvoo noi jarrut, kun sinne on käyty kusemassa jarrulevyä, kunnes niitä on sitten riittävästi käytetty. Mä en tiedä, johtuuko tässä fillarissa nyt siitä. Helkammassa se johtuu, koska sitten mä löysin jäämät. Mutta täytyy nyt katsoa, että jos pesis ton jarrulevyn, että jollakin sopivalla aineella. Siihen tosi riittäisi myöskin vesi, jos kyse on kissanpissasta. Niin josko se vähän jeesis tätä ulvomisongelmaa. Melkein osuin. En aivan, pitää ensi kerralla kiihdyttää paremmin. Niin. Nyt tullaan sitten tänne varsinaiseen Hangaskuruun. Eli toihan ei siis toi Hangaskurun kota niin jo suinkaan sijaitse Hangaskurussa. Vaan se sijaitsee tossa mikähän jänkkä toi lienee onkaan. Olisiko Hangasjänkkä? Vois olla. Mutta siis nyt ollaan Hangaskurussa, eli tässä Kesänkitunturin ja sitten ton Lainiotunturin välisessä kurussa. Tää kyllä toi ura nyt niinku sangen ärsyttävä tässä ajaessa. Se mennään jatkuvasti sinne osua rengas. Ja kun se on just aina niissä kohdissa, missä olisi vähän niinku väliä sillä, että millä kohtaa se
ajaa. Mutta on itse asiassa ihan hyvä, että mulla on nää vähän löysemmät nää renkaat. Ei sillai, tai ottaa paremmin kiinni, että ei luista niin pahasti. Ai jättä, siinähän oli. Siinä kun munkin vetänyt turvalle. Siinä oli semmonen kohta, että melkein meni. Kaikki kohdat, missä me mennään niin liukastua, niin joku on jo kaatunut, että mitä ilmeisemmin se on se ura vähän häirinnyt muitakin. Nyt täytyy sanoa kyllä, että tälle en nyt. No jos tää vetään koneella ja sit tulee lumi päälle, niin on ok. No jos tähän nyt lävähtäisi semmonen 5 senttiä lunta päälle, niin ei olisi kiva ajella. Jos mennään aika syviä ylläreitä tuolla siellä täällä. Nyt on vähän sillain niinku harmittaa noitten reitinpitäjien puolestakin, koska tekevät hyvää työtä, mutta nyt on ollut kyllä niin haasteellista tämäkin talvi näiden kelien suhteen, että on ollut varmasti vaikea tehdä niinku reittiä, varsinkin nyt niinku tää aika, kun tätä niinku fillaroitsijaa täällä niinku olis, niin nyt nää ei oo niinku ollenkaan niin hyvässä kunnossa kuin nää on yleensä tähän aikaan vuodesta. Et yleensähän nää on tasaiset ja kovat tähän aikaan ja on kyllä, se on niinku aivan niinku taivaallista ajettavaa. Mut nyt pitää koko ajan vähän varoa, että mitä tässä käy. Opsan tupsan. Ei uskalla tätä etujarrua täällä näköjään käyttää. Ei tarvitse. Ei oo edes siitä kiinni. Sitten kun lähtee, niin näköjään lähtee. Jaha. Aikas varovasti saa mennä, kun lähtee kovin helposti toi etupyörä luistoon. Aattelin jo tossa ennen Hangaskurua, että noinkohan tulee semmonen video, että ei ole yhtään kertaa turvallaan, mutta ei tarvitse. Kyllä me saatiin silti semmonen video, missä välillä ollaan tuolla hangessa. Mutta onneksi lumi on pehmeää. Se on kai paljon ikävämpi tuollaisen kivikkoon upota. Kesällähän nämä reitit tietysti eivät tämmöiset olekaan, että lähtis toi niin kuin etupyörä surffaamaan hangen päällä tai lumen päällä. Että ne on kesäreitit sitten vähän pitävämpiä. Ne on tosin muuten sitten aika paljon kivisempiä, semmosia rynkyttävämpiä. Että tässä nyt vaikka on näitä epätasaisuuksia, niin nämä on enemmän tämmösiä pitkittäisiä epätasaisuuksia, että kesällä ne on sitten niin poikittain. Keskivertoa enempi on noita lumihangessa pistäytymisiä, paitsi itselläni myös noita jälkiä. Jos mä nyt en ihan väärin kattonut, niin huomenna on Ylläs-Levi-hiihto. Siis aivan järkettävää, kaikenlaisia tuollaisia tapahtumia järjestetään. Se on ihan järkevä se kilpailu, tai se mikä on se Ylläs-Levi maastopyöräkilpailu, niin se on hiihtoa mä en kyllä ymmärrä. Mutta jotkut ne ilmeisesti tykkää siitäkin. Ja huomenna sitten mä en tiedä, että onko näistä pyöräreiteistäkin saattaa olla osa sitten kiinni, ainakin ne sellaiset, jotka yrittää sitä latua. Mutta en ole ihan varma. En tiedä. Senhän sitten näkee huomenna joku, joka pyöräilee, että jos ne on kiinni. Laduthan ne pistää näiltä ja tänään illalla 8:00 sitten kai kiinni. Tästä mä katsoin ihan väärää päivää. Mun mielestä mä nyt niinku katsoin oikeeta, mutta katsotaan nyt. No niin. Tuolta lähtee. Noin. Joo. No ei se
Oli vähän siis normia heikompi kuntoinen toi pätkä, mutta ei ollenkaan niin huono kuin mitä on niinku ois voinut olla. Ja tääkin on nyt jo niinku paljon parempi kuin mitä tää oli tuossa vajaa viikko sitten. Eli kyllä tää on, kun tätä on ajettu tuolla kelkalla, niin se on tätä on kyllä auttanut. Täälläkin on tämmönen aika syvä ura. Se joku onnistunut ajamaan silloin, kun tää oli semmoista mössöä, ja nyt täällä sitten on sitten tämmönen ura, mutta ei maha mitään. Ehkä se huomenna saisi sen verran lunta, että se hoitaisi ton uran pois. No niin, eli tästähän nyt sitten, jos olisi tämmöstä aikaa, halua, kykyä, onks toi päällä? On. Niin, tästä jos olisi aikaa, halua, kykyä, niin vasemmalle suunnalle Ylläsjärvi, mutta nyt sitten lähdetään Äkäslompoloon. Tässä sitten tähän on näköjään Iso-Ylläkseltä kilometri vähemmän vai enemmän kuin Äkäslompolosta, että se on näköjään aika melko lailla puolessa välissä, enpä tajunnut koskaan. Sitä vois, jos sitä huomenna. Moro, missä kunnossa oli pätkä? Pätkä ei ole näin kunnossa. Jaa. Vaikka sä 2 hakkua poltin tyhjäksi päällä. Just, joo. Kyllä se jotkut väittää, ettei sähköpyöräily ole urheilu. Mä oon vähän eri mieltä. Joo, tämähän näyttää siis niin. Täytyy katsoa nyt sitten, että lähtisikö huomenna. Toihan on Jannu käynyt ihan kunnon lenkin, kun ensin Kukaksen yli ja sieltä sitten Äkäslompoloon ja Tunturijärvelle ja Aurinkotuvalle ja sieltä ympäri tänne. Ja joo, no ei siinä kyllä kieltämättä ei varmaan yhdellä akulla ei olisi toivetta kyllä. Huomattavasti paljon paremmassa kunnossa on tämä reitti kuin tuossa sunnuntai vai maanantai se oli. En muista. No, kuitenkin pääsiäispyhiä. Nythän tää on niinku tämmönen suhteellisen kovapohjainen ja tässä nyt ei jostain syystä ole sit semmoista niin syvää uraa kuin mitä oli tuolla kesänkin tunturin takana. Saattaa olla, että tätä on enemmän ajettu, niin se pohja on pysynyt kovempana. Perä. Kyllä se vain. Meinaa ottaa ja lähteä sivuluisuun. Joo. Siinä on kiinnittänyt huomiota, että aika moni pyöräilee 2 akun taktiikalla. Eli varsinkin noissa tunturin Shimanon akulliset, niin kun se on niin paljon helpompi siitä tosta vaihtaa, kun se on tuossa tyrkyllä. Tässäkin kyllä saa vaihdettua, ei tarvitse mitään työkaluja. Siinä mun Helkamassani pitää olla vähän ruuvimeiseliä matkassa, että jos meinaa sen akun vaihtaa, koska se akku vai millä se on pultilla, millä lie kiinni siinä se akku siinä levyssä, jolloin sitten sen akun kun vaihtaa, niin pitää kiinnittää se levy uudelleen siihen uuteen akkuun, niin ei tullut siihen koskaan sitten 2 akkua hommattua. Taas mentiin. Ei nyt onneksi pahasti. Mutta se on kun se lähtee tossa
ei tarvitse kummosta uraa kyllä tommoista pitkittäistä olla, kun se lähtee sitten hyvin siinä luistamaan. Kun tulee tommonen. No. Joo, ne on aina nää ärsyttävää toi huutaminen. No. Silmät tottuu tohon kirkkaaseen aurinkoon ja sit kun tulee yhtäkkiä tälle varjoon, niin ei heti näe noita pintoja. Oi. Tääkin on mäki, olisi kyllä niin kiva tulla vauhdilla alas, jos uskaltais, mutta nyt on näitä tämmösiä jälkiä täällä. No niin, kiitoksia. Semmoinen, mikä täytyy kyllä sanoa tästä pyörästä on niin positiivisena asiana, että toi maalipinnan laatu niin käsittämättömän hyvä. Mulla on meillä tässä niin useamman kerran jo onnistunut fillari kaatumaan tuolla kotosalla tolleen niin kovalla. Ja on kolahtanut maalipinta siihen. Mä ajattelin, että siinä meni maalit, mutta ei näe mitään siinä pinnassa. Ihan uskomattoman hyvä. Se ei ollut tosissaan Helkaman vahvuuksia. Siinä tuli kyllä kaikesta pienestä laukusta ja kaikesta jäi jälki heti, mutta tästä tää kyllä niinku ainakin tuntuu noita kovempia iskuja kestävän hyvin, että katsotaan nyt sitten kun tuossa pyörii noita laukkuja ja muita jatkossa, niin mitenkä se niitten kanssa, että tosin mä yritän kyllä teipeillä suojailla. Tuli opittua, että se ei ole niin kivan näköinen, jos se hankautuu pinta rikki. Ja nyt ollaan jo tässä. Kylläpäs menee matka nopeasti. Eli nyt ollaan jo Kesängin ja Kesänkijärven Laavulla ja Kodalla. Mitäs tässä nyt onkaan? Ja tonne jää Kesängin keidas sitten tonne vasemmalle. Joo. Tässä vasta huomaakin, että on ollut kulkijaa viime lumisateiden jälkeen. On tasottunut ihan eri lailla. No niin, kevät on tullut. Kattokaas. Siellä on kesä. Noin. Ylläksen kesä on siinä. Tässä on tähän osuu, paitsi että osuu aurinko, niin valuu tuolta tunturista vettä. Niin se on nyt sitten heti näin alkaa jo vihertää, vaikka on vielä ihan pakkaset. Se vetää siitä kohtaa plusalle. Joo. Kyllä nää täällä, missä tätä kulkijaa paljon on, niin kyllä nää vain on nopeasti hyvässä kunnossa. Tämä lenkki meni nyt vähän niinku nopsempi kuin ajattelin. Tosiaanhan tässä nyt vielä tää kotia vielä taitaa olla 8 kilometriä, mutta tuntuu, että niinku olisi jo melkein kotona, kun on näissä NS-tutuissa maisemissa. Joo, rullailee ihan eri lailla kuin mitä rullasi silloin edellisellä lenkillä. Tästä nyt mulle 30 kilometriä vielä rangea jäljellä. Tähän mä tässä ajanut. Musta oli 19,5. No ei, kyllä se lupasi mulle vähän enempi rangea lähtiessä kuin mitä se nyt, että ehkä mä sittenkin oon käyttänyt enempi akkua kuin mitä tämä pyörä mun ajatteli. Joo, ne laiskapolkia. Joo, se mikä tässä kevään tullessa on kivaa, niin tää illat pitenee ja voi tälleen illalla ajella. Negaationa on, että ei oo enää noi kahvilat auki silloin kun mä ajan. Eli ne on niinku päiväsaikaan auki ja sit kun mä ajelen mieluummin illalla,
Niin sitten jää kahvilat käymättä ja pitäisi lähteä kaupan kautta aina. Nyt mulla on vaan vettä mukana. Nyt tullaan Kesänkijärven parkkipaikan päähän ja reitti kääntyy tästä tonne vasemmalle. Parkkipaikka olisi tuossa suoraan. Eli lähdetään tästä tonne Täkäslompolon suuntaan. Ollaan nyt tosissaan tällä samalla reitillä, kun mä viime videolla tein se pyörän esittelyvideon, niin samaa pätkää mennään. Ja tällä pätkällähän nyt on tullut ajettua aika monta kertaa tänäkin talvena. Mutta on tää merkittävästi paremmassa kunnossa tää on nyt kuin mitä tää oli jokunen päivä sitten. Taas taukoja. Ei ladata akkuja, vaan vaihdetaan akkuja. Noin. Tää akunvaihto tähän ei oo ihan helppoin homma. Tää purkaa osiin koko kamera. Mutta tai no osiin 3 palaan. Me arvotaan täältä akku. Se oli helppo arvonta, koska mulla on tähän kameraan vain 2 akkua. Toinen oli... Nythän mä muuten tiedä, onko mä ladannut tätä. No kohtahan se nähdään. Nyt pitää luntata tuota... Toisella puolella Skraidu tässä. Tuli siellä viime kesän saaristoreissulla siihen naarmu, niin pitää aina katsoa, että se oikein päin tossa muuten näkyy joka kuvassa semmonen jäälläkin. Näkyy se nyttenkin melkein, mutta ei sellaisessa kohtaa, että se häiritsisi niin paljon. Tää on tällainen keväällä jännä yhdistelmä, että kun pakkasta ja sitten aurinko kuitenkin lämmittää. On semmonen niinku varjon puolella tosi ja oikeasti kylmä ja auringon puolella lämmin. Ei tarvitse laittaa jäitä tähän veteen, on aika kalsaa. Nää hilkulla ettei jäädy. 20 kilometriä ajettu ja 39% akusta mennyt. Aika paljon on kulunut akkua. No, mielenkiintoista nähdä, että minkälaista tää on, kun pääsee ajaa tommosella oikeesti hyvällä reitillä ja minkälaista se on sit kesällä, että kuin pitkälle mennään. Jaha. Kiitoksia. Ne oli poikkeukselliset sukset, niissä oli jarrut. Ei oo tullut vielä ennen semmosia vastaan. Että kyllä yleensä lähtökohta on, että fillarilla väistetään noita, mitkä ei pysty niin helposti pysähtymään. Ei tule vielä tänään ensimmäinen 100 täyteen tällä fillarilla. 74 kilometriä nyt mulla ajoa. Sehän on ollut mulla nyt 1,5 viikkoa. Joo, kyllä se vain aika paljon kevyempi on ajella tämmöstä, missä ei ole tämmöstä niinku syvää uraa, missä pitää koko aika vahtia, ettei kaadu. Tässä voi ajaa tälle aika paljon rennommin. Voi vain niinku keskittyä siihen, että polkee. Joo, tälleen iltasella kun on, niin on tätä muuta kulkijaa aika paljon vähempi, että sillä lailla kiva liikkua. Täällä päivällä sitä sakkia on niinku huomattavan paljon. No, siinä mentiin taas yhteiskäyttöaluetta ja kohta tulee taas on tien ylitystä. Ylitetään Nilivaaran tie. Nyt tullaan Nililahteen
Eli Häkäslompolo rantaan. Täällähän menee sitten tuossa rantaa pitkin niin myöskin kesäreitti. Tai se on ympärivuotinen reitti, mutta ei nyt tee mieli nyt lähteä sinne, vaan menen tätä tosta Häkäslompolon poikki kylälle ja siitä sitten kotiin. No niin, tämähän oli ihan mukava homma. Nyt kiinnitetään, jos on pieneen hiihtäjää. Ei just meni ohi. Kiitoksia, jos tänne saakka jaksot katsella. Nyt tulee tähän Häkäslompoloon ja lopettelen videota tähän. Jos tykkäsit videosta, niin klikkaahan tykkää, ja jos et seuraa, niin seuraa. Kommentoidakin saa, ja jos on kysymyksiä fillarissa tai ehdotuksia sisällöstä, niin sellaisiakin saa heittää tuohon. Mutta nyt lähdetään kotia kohti ja viikonlopun vietto. Morjesta! Noin. Siinä on koirien Facebook mennyt melko viraaliksi.